ja Jippo maalissa, Auli, Martikka ja Saaga päästetään sinne radalle. Valmiina Sefi, Karo, Merri, Lei. Ja mun mielestä täältä puuttuu numerot 690 ja 691, mutta jos olette paikalla, niin olkaa ja tervetuloa radalle. Hyvä, 690 tuli heti kertomaan, että tässä mä oon. Joo, näissä listoissa välillä lukee pois, olisiko vaan sen takia, että kirjat on vähän kuljetuksissa viivästynyt tai muuta, niin sen takia sitten meidän listoissa lukee, että on pois, mutta pitäkää puolen. Katso, se on viikonloppu nyt kuljetuspuolella ihan toiminut. Vaikuttaisiko se helle siihen? Joo, kyllä se on. Ei se helle, vaan se viikonloppu. Pääasia, että se syy löytyy. Joo, kyllä. Meillä on tuolla ylhäällä. Ihan niinku eka periaatteessa. Vähän väkeä siellä niinku töistä mennään.